Olli Holm, koulutukseltani rakennuspuolen diplomi-insinööri, opiskellut Otaniemessä teknisessä korkeakoulussa, valmistunut pitkän aikaa sitten. Joo, nykyään töissä liikennevirastossa. Täällä vastaan vesiväylähankkeiden suunnittelusta, vesiväyliin meriliikenteeseen liittyvistä ympäristöasioista. Sen lisäksi teen alueellista liikennejärjestelmätyötä ja kaikkea näihin liittyvää erinäköistä pientä hommaa. Itämeren kannaltahan nyt meriliikenne on yksi suuri ympäristöuhka sinänsä, eli meriliikenteen onnettomuudet voi aiheuttaa pahojakin seurauksia. Suomenlahdella kulkee paljon raakaöljyä, paljon kuljetaan erinäköisiä vaarallisia aineita. Meidän tavoitteena on se, että vesiväylät olisi mahdollisimman turvallisia aluksille kulkee. Oikeastaan jos ajatellaan alusliikennettä, niin Suomihan elää meriliikenteestä, että 80% viennistä tuonnista kulkee meritse. Eli ilman sitä ei pärjättäisi, sen takia niitä laivaväyliä satamia on niin paljon. Paljon harrastaa myös veneilyäkin. Veneilyn turvallisuus on meille tärkeää siinä mielessä, mutta toisaalta veneen väylillä voidaan sitten ohjata veneilyä pois myös alueita, jotka on ympäristön kannalta tärkeitä. Merenkulussahan liikennevirasto vastaa väylien lisäksi, niin meille kuuluu meriliikenteen ohjaus, talvimerenkulku eli siis kansanomaisesti jäänmurto ja merikartoitus eli meren mittaukset, merikarttojen tuottaminen. Ja nämä kaikki tähtää siihen, että meriliikenne on sujuvaa ja turvallista. Eli meriliikenteen ohjaus seuraa alusliikennettä, ohjaa sitä tarvittaessa, valvoo sitä alusliikennettä, antaa tietoa sinne olosuhteista, vastaan tulevasta liikenteestä, rikkinäisistä merimerkeistä, joilla kaikilla on vaikutusta tähän meriliikenteen turvallisuuteen, ja sitä kautta pyritään pienentämään niitä ympäristöriskejä. Talvimerenkulku on pääosin meriliikenteen sujuvuuden turvaamista, mutta siitä huolimatta siellä on myös turvallisuusaspekti mukana, eli pahoissa jääolosuhteissa pystytään pelastamaan niitä aluksia, jotka on jumittunut jäihin ja mahdollisissa onnettomuusriskissä. Ja merikartathan nyt melkein jokainen, joka vesillä liikkuu, niin tietää, että ne on turvallisen vesillä liikkumisen perusedellytys.